Vihdoin. Joo, auton takana oli viimeksi yksi. Auton takana yksi. Oma Pers kävi tai... Onks toi vitu Snipers kävi hengeltä? Tuo mis Pers lähti siellä vihongen. Jep, jep. Mä heti just sinne flashin. Puun onge. Joo, se heti takas. Toi on kaikki huono. Vittu, mä lataan lippait tähän väliin. Joo, se pikku se... Kuka ampui sisällä? Sarja. Mammussa. Okei. Okay. Shit. Jarno, siinä on muuta seinällä toinen vihollinen. Näet sä sen? Viimeinen täys lipas menossa, jos tulee viis... Tuolla on noin valkoiset vitun tolpat, niin niitä on toisella päällä. Mä kerron oikealta näitä mäkiä pitkin. Mä koitan päästä sniper checkpointilla takaa. Joo, se koittaa nähtää se yks kaveri taaksepäin. Okay. Joo, se on piikkaa tätä auton. Mä vaan suprassa. Joo, se on jotenkin se auton takana. Se on päässyt minnekään. Sä tiesät, mä oon se instantly saimut. Se pikkas... Oon preiraskävi. Pitäisikö mä lähteä vittuun täältä? Toi oli BMC. Oh, BMC, oh nice. No extracts, sen nimi. Apparengi. Nice. AK, ei kypärä, nelosen armori. No, tästäkin tuli hyvä video.